Okei. Kai sitten on mentävä. Jasmine! Mitä nyt? Minne sulla on noin kova kiire? Mun pitää nähdä mun yksi kaveri. Kuka? Voinko mä tulla mukaan? Yksi kaveri vaan. Ja et. Moikka. Moikka vaan. Kayla! Jasmine! Eli siis... Tää koskee nyt vähän vakavampaa asiaa. Eli sun veljes. Mitä on tapahtunut? Okei. Eli sun veljes oli sen kavereiden kanssa ulkona, kunnes sun näköinen tyttö tuli. Se kolkasi Justinin ja katos. Siis mitä? Joo, usko vaan. Justin on nyt terkkarilla. Okei. Mä menen sinne. Moikka. Nähdään myöhemmin. Sisään. Niin? Onko Justin täällä? Juu, jää odottamaan. Justin tulee pian. Selvä. Moi, kuinka voit? Mistä toi nyt tuli? Älä jaksa esittää. Jasmine, lue uutiset. Miksi ihmeessä? Lue nyt vain. Okei. Kiitos. Ole hyvä. Mitä?